Okei, eli mä näytän teille mitä mä aion syödä tänään. Et mä oon aamupalaksi syönyt 7 kananmunaa. Ja mä paistoin ne silleen niinku kokkeliksi vähän niinku. Ja sit pistin siihen suolaa ja sit vaan paljon voita päälle ja plätsis. Nyt mä näytän mitä mä aion syödä tänään. Niinku, ei tää oo lounas ja illallinen ja kaikki yhdessä. Et sit tän jälkeen mä en kyllä syö niinku mitään muuta enää. Elikkä tässähän tätä siis. Tää on naudanlihaa, vissiin jotain kyljen tapasta kylkeä. Mä käyn aina etnisistä ostamassa kaikki lihat, koska sit saa, missä on paljon luita ja rasvaa ja muuta, kun ei tällaista saa niinku tuolta NK-normikaupoista enää mistään, et on niinku tosi vaikea saada. Ja tää aika halpaakin, oli 8,90 € kilo, niin kannattaa käydä siellä Itiksen Puhoksella tai niinku ympäri täällä Helsinkiä ja ympäri muitakin maailmaa täällä Suomessa, missä tahansa ootkin, niin löytyy kyllä varmaan jostain tämmönen local NK-etninen kauppa, mistä sit saa tämmösiä NK-kunnon lihoja, sit, mitä pystyy tämmönen karnivoorekin sit syömään. Et löytyy. Mun mielestä tässä on ehkä vielä vähän liian vähän rasvaa mun makuun, mutta niillä oli ne toiset lihat loppu, niin mä otin sit sitä seuraavaksi parasta mitä oli. Et sais olla vähän enemmän näkyvää rasvaa sille ihan kunnolla tässä näin. Mä oon nainen vielä, niin naisen pitäisi syödä enempi rasvaa kuin miesten, koska meidän hormonitoiminta niin olisi tärkeetä sitten. Ja tässä on about kiloluineen ja mä sit vaan laitan ne tänne kattilaan vaan ja vettä päälle. Otas vähän, mä näytän teille, että paljon mä laitan vettä. Joo, eli siinä on nyt noi vedet. Siinä on ihan reilusti tolle, että tulee lihojen yli toi vesimäärä. Ja sit mä laitan sen ensin tolle 6 kiehumaan. Sit kun se kiehuu, niin mä laitan sen 3 ja laitan kannen päälle. Tässä on meidän tosiaan toisen perheen ruoka, että tässä on tämmöistä maapähkinävoikastiket, missä on kanaa. Tosi alakarppia muuten, että jos et saa karnivuoria, saat alakarppia, niin tää on ihan hemmetin hyvää. Maapähkinävoikastike, missä on kanaa. Voi laittaa lihaa ihan mitä tahansa muuta, niin kuin protskuu haluukaan, mutta aivan mahtavaa, tosi hyvää. Niin tässä on tää mun karnivuori. Nyt sitten, ja sit mä oottelen, että se alkaa kiehumaan. Ja sitten semmonen huomio, että kun mä pistän lihat kiehumaan ja muuta, niin mä en laita niihin suolaa ollenkaan. Eli sitten niinku suolan mä laitan vasta sitten, kun se on mulla lautasella, niin sit mä laitan sinne suolaa. Ja sitä ennen en laita. Et musta on ihan paras silleen. Ja nyt kun toikin, että siinä ei ole tarpeeksi mun mielestä sitä rasvaa tuossa lihassa, niin mä heitän kunnolla sitä voita siihen päälle. Kunnolla sitten. Ja kun ton syö kuule ja aamulla mä oon vetänyt sen 7 kananmunaa, mä oon yrittänyt välillä syödä 8, se 8 alkaa olla vähän liikaa, et ei oikein niinku uppoa. Mutta esimerkiksi Facebookissa, kun YouTubessa on semmonen kuin Stick and Butter Girl, ja se sanoi, että se syö 12 kananmunaa joka päivä. Mä olisin, että niinku mulla tekee vaikeeta. Ja se on ihan sellainen niinku normi-sopusuhtainen niinku naisihminen, ja se pystyy syömään sen verran, että mä en pysty. Et voihan olla, että jossakin kohtaa sitten tulee, että joutuu yrittää lisää sitä syömistä, että söisi vähän enemmän. Katsotaan. Kaikki on niin kuitenkin, että jotkut syö enemmän, jotkut syö vähemmän. Toiset sanoo, että ne syö vain 0,5 kiloa lihaa päivässä ja that's it, rasvasta lihaa päivässä eikä mitään muuta. Et se on niin kuin henkkohtaisesti nää. Et kaikkein tärkein on se, että sä syöt sen verran, että sulla on kylläinen ja hyvä olo, ettei niinku ole se nälkä. Jos on nälkä, niin syö lisää. Et laske kaloreita, syöt lisää. Joo. Niin joo. Niin toi on se. Mä varmaan sit näytän teille kanssa, että miltä se sit näyttää, kun se on valmis. Elikkä tässä tämä. Se on tuolla kiehunut. 3. mulla toi levy on tossa. 0,5 on kiehunut. Vesi on jonkun verran laskenut ja alkaa rasva nousee pinta. Ja vähän näkee, että alkaa niinku toi luu irtoa tosta lihasta. Mut mä annan sen vielä kiehuu. No niin, nyt se on täällä ollut reilusti kohta 3 tuntia täällä kypsynyt. Niin nyt mä otan sen pois, se on ready. Sit vaan voita ja suolaa pintaan ja syödä. Jos tästä vielä haluaa, niin sen vois vielä paistaakin. Mut mulle tää menee näin.